Moi kaikki! Mä oon nyt kuvannut tässä aika pitkää aikaa videota tästä muutosta, kun elämässä on ollut paljon muutoksia ja nyt isoin tai konkreettisin, tai en tiedä, no muutos kuitenkin, kun me muutettiin, niin mä halusin kuvata siitä semmoisen prosessin tämän aikana, kuinka niinku tää huone rakentuu, koti rakentuu, kaikki vaihtuu, mitä siinä tapahtuu aikana ja sille ihan yleisesti, että jos ei hirveästi kiinnosta toisten asunnot tai niinku muutot, niin älä kato, mutta sit jos kiinnostaa, niin kato ihmeessä. Ai. Tässä on olohuone ja mulla on vaatehuone. Aika jees. Moi! Tässä on pikkusiskon huone ja sitten on keittiö ja kylppäri näkyy tosta pikkasen. Moikka huone tältä kertaa! Niin, tänään lähtee noi huonekalut. Mulla on pari kattoo tyhjää huonetta, tuu kattoo. Täällä on niin paljon tilaa. Hei! Täällä alkaa näyttää tämmöseltä. Tässä on veljen huone. Ja pikkusiskon huone kans. Keittiöt. Moi! Vaatehuoneeseenkin mä oon saanut laitettua jotain. Siis mulla on niin outo olo, kun mä kävelen täällä, koska niin tää on nyt oikeesti mun asuinaluetta, siis et mä tuun asua täällä. Ja mä oon väärällä puolella talonyhtiöä. Mä en tiedä mistä mä pääsen oikealle puolelle. Mut mä yritän löytää tieni kotiin. Me mennään hakemaan vielä mun loput tavarat isken kanssa. Pizzalla ja mä alan laittaa mun huonetta kuntoon. Sitten alkaa aloilleen asettuminen täällä näin. Tästä tehdään kodin näköinen kohta. Tässä on mun hieno väliaikainen lamppu. Pitää keksiä uusia treenimuotoja. Niin tää muutto on yksi semmonen, kun päätin hakea tyynyjä ja lampun ja kenkiä ja kynttilöitä ja vaatteita vanhasta kodista uuteen, niin mä kävelen, oiskohan tässä 2 kilsaa, ja tää ei oo silleen mikään maailman kevyin, joten tästä tulee ihan liikuntaa. Tänään mä laitoin noin lamput ja verhot. Tää on aika mukavaa. Näiden kaikkien tavaroiden kanssa mä pelkään tätä hissiä. No niin, nyt alkaa näiden tyhjennys. Hui, kukkani. Älä mene rikki. Hui. Kissatyyny, joka pääsee tähän näin. Sitten kelatkaa. Norsuja. Norsupehmolelu. Oh my god, mä rakastan tätä. Yes. Sitten täällä on taulu. Päiväpeittoa. Tonne sänkyyn, mutta se saa nyt mennä hetkeksi tohon. Ja sitten täällä on kaikki loput on muiden tavaroita. Nyt mä vien tän pois.
että mä osaan mukaan ruuvata näitä tähän paikoilleen, kun ei tää niin näin vaan nää jää tähän ruuvimeisseli vaan kiinni, kun niissä on magneetti. Miten mä voin saada tän paikoille, jos te tekee näin? Mut siis... Miten näette sit? Tarvitaanko tähän niinku joku päätyjuttu? Eiku miten tää menee? Mitä siinä on? Det kommer därifrån och den här emellan där. Den emellan och du skriver fast från utsidan den dit. Så att den är färdig sen. Me teimme sen. Siinä. Näette kyllä mun huonetta myöhemminkin ja mä oon pahoillani, jos tästä tuli kauhean joku YM-vaikutteinen, mut mä yritin tehdä tästä vaan sellaisen kivan kuvauksen matkan aikana, mitä kaikkea, miten tää on muodostunut ja mut ei tarvitse tykätä, jos ei tykkää. Ja on kiva, jos te tykkäätte. Ensi videoon, se on varmaan Katan kanssa taas, joten moikka moi!